I'm slave already. Yeah. Five, four, three, two, one. Decurse. Spell steal. Tulos, MC. Mikäs toi rappusilla, onks se taas? Joo, rappusilla melee. Ääli. Spell steal. Mennä kaija sekkään teidän kanssa. Lähtee aika äkäs. Tyyli MC. Täällä on yksi efekti täällä oikea. Otetaan seuraava tablet vielä. Äli. Bossi 10%. Ääri taas on. Spell steal. Kiitettä vielä. Bossi feissaantuu just. Phase 2. Se iso ääri. No sehän oli hyvä. No niin. Tappakaa iso ääri vielä. Ottakaa siitä. Interrupt. Ääni. Mennään hienosti. Keskellä. Metadesak. Tulee meille Esa. Tulee bossi. Decurse. Ei tuu, mä vien sen pois. Ei, sulla on AMS. Ädei sitten vaan. Ädei haamuja. Täällä on yhtä ehtäksi tää reunassa. Interrupt. Kummitusten katsomisteis. Interrupt. Linjas Manahymne. Mielessä. Koolan mungi on Holy Friends. Interrupt. Ärit. Taiko kummitamme yksi vai ei tuli? Isot rapposet. Interrupt. Mä sain tästä kaksi. Vedettä. Interrupt. Heitä vaan, Dersan. Varokaa MC, on sut taas valmis, olkaa aavat. Spell steal. Tullas MC. Esa Dersak. Juoks sen vittuun vai sääri lyös on? Interrupt. Onks sen takana? Interrupt. Heittäkää Führerille salva. Et niin jo. Interrupt. Pullas mulle innerat. Interrupt. Keskellä kolme. Tankis. Interrupt. Tulee tankis bossille. Interrupt. Ädei. Se on valmis. Ädeillä. Interrupt. Teit sulla huu salva. Interrupt. Mä heidän. Aava teit sulla huu salva. Interrupt. Pikkurappuset. Älkää mikä yli. Sori. Hakkaa niitä tädei vai ootko sä pois sieltä ne tyylipossista? Kästereet ei saa hakkaa ihan vapaasti. Interrupt. Ne tekee saman tamat ja kaikkiin. Ädeillä on yks. Interrupt. Ädeillä on.
Tästä radio toi olla mekko. Spell steel. Mä ensinnäkin. Otsin takana. Interrupt. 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 Ossi rapposet. Mele, mele, mele. Interrupt. Interrupt. Edit. Laitan kyllä kaks. No, refleksi reunassa. Adeilla. Interrupt. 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 Takana. Bossin takana. Interrupt. Tulee yks meleensä. Interrupt. Interrupt. Tulee edit. Interrupt. Interrupt. Bossi vaan. Interrupt. Decurse. Ei. Interrupt. Jege. Ei huijaa. Vissa sieltä! Vielä yksi ilotulitus loppuun.